Hello, hello! Meillä on hetken kuluttua puhelimessa oikeustieteen dosentti Matti Muukkonen Itä-Suomen yliopistosta. Ja syy, miksi Matti Muukkonen on lähetyksessä mukana, on se, että viikko sitten Yle julkisti uutisen, jonka mukaan siinä vaiheessa, kun perustuslakivaliokunta vielä mietti sitä, tarvitaanko EU-elpymispaketin hyväksymiseen eduskunnassa kahden kolmasosan enemmistö vai riittääkö niin sanottu yksinkertainen enemmistö, niin valtioneuvoston kanslia lähetti EU-neuvoston oikeuskansliaan kysymyksen siitä, mitä tapahtuisi, jos Suomi ei olisi mukana tässä EU-elpymispaketissa. Ja nyt sitten Ylen saamien tietojen mukaan tuolta oikeuskansliasta tullut vastaus. Siinä sanotaan, että mikäli jokin jäsenvaltio jäisi pois, se tarkoittaisi ennennäkemätöntä mainehaittaa ja poliittista painetta kyseiselle jäsenmaalle. Tällainen mainehaitta nyt Ylen tietojen mukaan voisi merkitä esimerkiksi sitä, että Suomen vaikutusmahdollisuudet tuleviin EU-päätöksiin heikkenisivät vuosiksi. No niin, omasta mielestäni kuulostaa ehkä aavistuksen uhkailulta, mutta ei siitä sen enempää. Nyt sitten aikaa kului eteenpäin. Tämä uutinen on tosiaan viime viikon maanantailta. Ja eilen Iltalehti uutisoi, että valtioneuvoston kanslia ei suostu vahvistamaan eikä kumoamaan näitä Ylen uutisen tietoja. No niin, tässä on siis tausta tälle tapahtumalle. Ja eilen Matti Muukkonen, oikeustieteen dosentti, siis twiittasi näin. Hän on tehnyt kantelun tästä tapauksesta, että valtioneuvoston kanslia ei anna näitä tietoja. Hän on tehnyt sitä kantelun oikeusasiamiehelle. Ja nyt meillä on siis puhelimessa Matti Muukkonen. Hallota ja hyvää päivää itse asiassa Espooseen, eikö niin? Joo, hyvää päivää vaan. Joo, olet siis Itä-Suomen yliopistossa, mutta tällä hetkellä Espoossa. Joka tapauksessa se on nyt yksi ja sama, mennään tähän asiaan. Eli olet tehnyt kantelun oikeusasiamiehelle tästä valtioneuvoston kanslian toiminnasta, niin kerro, mikä tässä on pielessä tässä, sinun mielestäsi pielessä tässä valtioneuvoston kanslian toiminnassa? Iltalehden erinomainen tutkiva journalisti Janno Liskini julkaisi niin tämä uutisen, oli pyytänyt asiakirjaa, tätä kyseistä asiakirjaa, mistä mainitsit, niin jo tuolta valtioneuvoston kansliasta, ja saanut sitten myös niin tämä hallitussihteeri Heidi Alajaelta niin tämä tiedon, että valtioneuvoston kanslian näkemyksen mukaan niin tämä, nämä muistiinpanot, jotka tästä puhelusta on tehty, niin on yhtäältä sisäiseen käyttöön laadittuja, mutta toisaalta sitten myös salassa pidettäviä julkisuuslain 24 pykälän 1 momentin 1 ja 2 kohdan perusteella. Ja niin, tässä on semmoinen mielenkiintoinen piirre, jossa itse asiassa palataan taannoin esillä olleeseen tapaukseen, jossa Yleisradio käy tällä hetkellä oikeutta oikeuskanslerin virastoa vastaan, että esitetään samanaikainen väite siitä, että joku asia on niin sanottu sisäinen asiakirja, eli kokonaisuudessaan julkisuuslain ulkopuolinen, mutta sitten samalla esitetään myös väite siitä, että se onkin julkisuuslain mukainen ja sitä kautta salassa pidettävä. Yhtä lailla taustalla on ihan ilmiselvästi niin sanottu salaustahto, eli halutaan salata jotain ja nyt sitten keksitään siihen sopivat perusteet. Onko nämä perusteet, jotka tässä nyt annetaan, niin sillä tavalla ristiriitaisia, että ne, niin kuin sanoit tässä, että yhtä aikaa sanotaan, että se on sisäinen asiakirja ja julkinen asiakirja, kumpaakin? Niin, tai siis voisi sanoa, että yhtä aikaa sanotaan, että se on sisäinen asiakirja, joka tarkoittaisi sitä, että se ei ole julkisuuslain piirissä ollenkaan, ja samanaikaisesti sanotaan, että se on salassa pidettävä asiakirja, joka siis implisiittisesti tai voisi sanoa, että automaattisesti tarkoittaa sitä, että silloin se on myös taas julkisuuslain piirissä oleva, mutta sitten julkisuuslain perusteella salattu asiakirja. Aivan, eli tässä se peruste, joka annetaan tälle salaamiselle, nämä molemmat ei voi yhtä aikaa päteä.
No, ei oikein. Ja sen takia on mun mielestä ihan äärimmäisen tärkeää, että joku taho nämä nyt niin kuin tutkii, ja mun mielestä se oikea taho on sitten tutkimaan niin kuin oikeusasiamies sitä, että koska ulkopuolisen on täysin mahdoton tutustumatta niihin asiakirjoihin, niin arvioida sitä, että onko se salauspäätös ollut oikea vai ei. Mm. No mikä nyt sitten, mikä on se seuraus, joka tästä voi tulla siinä tapauksessa, että oikeus, kun itsekin kirjoitat tässä twiitissä, että oikeusasiamiehen tulisi selvittää se, onko tässä tapahtunut mahdollinen virkasalaisuuden rikkominen, ja sitten pitäisikö siitä tehdä rikosilmoitus, niin mikä se rikos on, mikä tässä olisi voinut tapahtua ja kuka sen on tehnyt? Eli niin, jos nyt lähdetään siis siitä, että nyt kun valtioneuvoston kansliahan siis ilmoittaa, että tämä asiakirja on julkisuuslain 24 pykälän 1 momentin 1 ja 2 kohtien perusteella salassa pidettävä asiakirja, niin se tarkoittaa sitä, että mikäli niin kuin nyt ilmiselvästi on käynyt, että se on sitten annettu jonkun henkilön taholta Ylelle, niin silloinhan kysymys on rikoslain 40-luvun 5 pykälän tarkoittamasta virkasalaisuuden rikkomisesta tai vaihtoehtoisen rikoksen lievemmästä muodosta, eli tuottamuksellisen virkasalaisuuden rikkomista. No nyt sitten tässä on herännyt tällainen pieni ehkä salaliittoteoria. Jarno Liski itse täällä Twitterissä siitä kirjoittaa, että tässä voisi olla taustalla sellainen logiikka, että on pyritty vaikuttamaan perustuslakivaliokunnan päätökseen siitä, että tarvitaanko tässä nyt se 2/3 enemmistö vai riittääkö yksinkertainen enemmistö, luomalla ikään kuin mahdollisimman suuri paine sille, että tämä pitäisi tämä elpymispaketti hyväksyä. Ja tässä ilmeisesti nyt, jos tulkitsen oikein tätä, niin ajatuksena on, että tällaista EU-taholta tullutta viestiä ei olisi olemassakaan, vaan tämä olisi keksitty päästä tai ainakin liioiteltu selvästi tätä viestiä. Onko sekö tässä on logiikkana vai mitä tässä ajatellaan? No mä uskon, että tämä oli ihan tarkoituksellinen se, että edellisenä päivänä, kun perustuslakivaliokunta oli nyt antamassa sitä lopullista niin lausuntoaan, niin silloin Ylelle annettiin tämä tieto, ottamatta nyt kantaa siihen, että onko se tieto paikkansa pitää vai ei, mutta ihan selkeästi jollain on ollut intressi, ja se voi, tai niin kuin hyvin, hyvin niin kuin selkeästi näyttäisi liittyvän siihen, että haluttiin vaikuttaa jollain tavalla siihen päätöksentekoon. Ja tämä on tietysti niin kuin itsessään jo vähän niin kuin hankala asia, koska meillä kuitenkin, niin kuin, vaikka meillä nyt ei ole mikään puhdasoppinen vallan kolmijako-oppimalli, niin meillä periaatteessa perustuslakivaliokunta, vaikka se ei sinänsä ole tuomioistuin, niin sillä on vähän tämmöinen niin kuin tuomioistuinmainen rooli. Ja niin sitä on, niin kuin, sen harkinta on lähtökohtaisesti oikeudellista, ja nyt siihen niin kuin selkeästikin niin kuin näyttäisi siltä, että siihen on nyt pyritty vaikuttamaan. Kysyn vielä semmoista asiaa, kun tämä nyt sinun Twitter-seinälläsi käydään tätä keskustelua, niin täällä Jarno Liski on lisännyt tänne keskusteluun omat kysymyksensä, joita hän on lähettänyt valtioneuvoston kansliaan. Ja tässä tekstissä hän sanoo suoraan itse asiassa, että on syytä epäillä tai näyttää todennäköiseltä, hän kirjoittaa näin, näyttää mahdolliselta tai jopa luultavalta, että vuodettuja tietoja keskustelun sisällöstä on vääristelty. Eli tässä olisi nimenomaan se logiikka ilmeisesti taustalla, että sieltä EU-taholta ei oltaisi sanottu mitään näin voimakasta, mutta sitten vaikuttaakseen täällä kotimaassa perustuslakivaliokunnan mietintöön, niin tätä viestiä olisi ikään kuin paisuteltu. Tällaisen käsityksen minä tästä saan. Niin onko sulla tietoa, että mitä perusteita on olettaa näin? No siis minä olen kuullut ihan saman asian omien lähteitteni kautta, että sen sisältö, sen asiakirjan sisältö olisi niin kuin eri kuin mikä sen puhelinkeskustelun sisältö on ollut, mutta niin, tätä me emme nyt tällä hetkellä niin kuin tiedä, koska sitä asiakirjaa ei suosta
julkistamaan. Eli hetkinen, puhelin, tarkoittaako puhelinkeskustelu nyt sitten tämän näiden virkamiesten keskinäistä puhelinkeskustelua? Joo, eli nimenomaan niin tämän suomalaisen virkamiehen sekä sitten tämän oikeuspalvelun virkamiehen kanssa. Liiskillähän oli hyvin vahva veikkaus siitä niin, että ketkä tämän keskustelun olisivat käyneet, ja eli hänen näkemyksensä, tai hän on saanut niin, omien lähteittensä kautta niin, selville, että keskustelun olisi käyneet valtioneuvoston kanslian ja EU-sihteeristön päällikkö Kari Halonen ja sitten taas EU-neuvoston oikeuspalvelun rahaliittoasioista vastaava johtaja Alberto de Gregorio, ja niin, toi kumpikin on kiistänyt, tai niin kuin eivät ole kiistäneet eikä myöntäneet olleensa keskustelun osapuolina, mutta tämä olisi itse asiassa ihan loogista, että juuri he olisivat käyneet sen keskustelun, koska tämän tasoisia asioita ei kyllä Suomesta tuonne päin käy kyllä lähtökohtaisesti muut kuin EU-sihteeristön päällikkö, ja toisaalta taas olisi loogista, että se käydään nimenomaan tämän rahaliittoasioista vastaavan johtajan kanssa, eli sinänsä niin kuin johdonmukainen ajatus. Kysyn sinulta näistä, ei tarvitse omia lähteitä tietenkään paljastaa. Kysyn kuitenkin sitä, että onko ne sillä tavalla luotettavia ne lähteet, että luotat siihen, mitä sieltä sulle on nyt sanottu. Joo. Ja se on mun mielestä, sekin on jälleen ihan loogista, että koska oikeuspalveluiden tehtäviin ei sinänsä kuulu ottaa kantaa tämän tyyppisiin asioihin, että minkälaisia mainevaikutuksia on, niin kyllä täytyy olla aikalaisessa jossain sivulauseessa, josta sitten tämä tulkinta on vedetty. Sehän olisi siis sinänsä jo niin kuin, erittäin suuri ongelma, jos niin kuin sieltä olisi annettu tällaisia arvioita. Mitä se oikeudellisesti tarkoittaisi, että jos kävisi ilmi, että tässä on, tämä on nyt yksi asia, jonka sinä olet pannut vireille, eli se, että tässä on vedottu kahteen keskenään ristiriitaiseen perusteeseen salata tämä asiakirja. Se on niin kuin yksi asia, mutta toinen asia on sitten se, että jos tämä Ylelle vuodettu tieto on väärä, niin onko siitä jotain sanktioita? Mitä seurauksia siitä voi tulla? No sehän siis lähtökohtaisesti arvioidaan niin, että virkavelvollisuuksien rikkomisen kautta. Eli se, että kyllähän niin kuin lähtökohtana on meidän lainsäädännössä se, että virkamiesten pitää antaa totuudenmukaisia tietoja, joten jos sinne on kirjattu jotain virheellistä ja se on tehty vielä tahallisesti, niin silloin se on tietysti toimitaan virheellisesti siinä. Mutta niin, kuten nyt ei esimerkiksi eilinen Kittilää koskeva päätös taas osoittaa, niin nyt on hiukan epäselvyyttä siitä, että miten meidän virkavastuusääntely oikeastaan toimii, niin mä en nyt siihen niin kuin hirveästi tässä kiinnittäisi huomiota. Että se mielenkiintoisen kysymys on se, että löytyykö niistä valtioneuvoston kanslian rekistereistä tai sitten esimerkiksi ihmisten sähköposteista niin tietoja siitä, että kuka ne on. Mä vähän ihmettelin sitä, kun nyt valtioneuvoston kanslian että valtioneuvoston viestintäjohtaja niin oli hyvin ihmeessä, että miksi tästä nyt rikosilmoitus pitäisi tehdä, kun ei ole turvaluokiteltu asiakirja, mutta eipä se virkasalaisuuden rikkominen katso sen perään, että onko kyseessä turvaluokiteltu vai ei. Kaikki salassa pidettävät asiakirjat on sellaisia, jotka kuuluu sen tunnusmerkistön piiriin. Okei, hyvä. Matti Muukkonen, kiitos tästä. Pidät mut kartalla ja ajantasalla, kun sieltä tulee jotain tietoa, niin välitetään meidän YouTube-yleisölle tätä sitten sitä mukaan. Joo. Hyvä. Kiitos, hyvää päivänjatkoa. Moi moi. Joo, kiitos samoin. Moi.